Tervetuloa seuraamaan yhteispalvelupointin julkaisutilaisuutta. Me olemme työtekemissä hankkeesta Susanna Ukonaho. Ja minä olen Maija Saarenpää ja toimin työtekemissä hankkeen projektipäällikkönä. Meillä on tässä mukava tunnin mittainen ohjelma. Luvassa on muutamia tervehdyspuheita ja musiikkiesityksiä ja ihan melkein sokerina pohjalla sitten meidän yhteispalvelupointin esittelyvideon ensi ilta. Tilaisuuden avaa Kemin kaupungilta työllisyysjohtaja Riitta Hakala, meidän Riitta. Ja heti hänen jälkeensä oman tervehdyksen tilaisuuteen tuo meidän Matti, kaupunginjohtaja Matti Ruotsalainen. Ole hyvä, Riitta. Työtekemissä, jotta sinä löydät ratkaisun. Tervetuloa yhteispalvelupointin lanseeraustilaisuuteen. Olen Riitta Hakala. Ja toimin työllisyysjohtajana Kemin kaupungilla ja työllisyyspalvelussa. Kemissä työllisyydenhoidolla on pitkät perinteet. Meillä on haluttu panostaa nuorten ja vaikeassa työmarkkina-asemassa olevien työnhakijoiden palvelemiseen ja heidän työllistymisensä tukemiseen. Kaupungin tehtävänä on huolehtia kuntalaisten hyvinvoinnista ja elinvoimasta, ja siihen me pyrimme myös tällä työllisyyspalvelussa. Työllisyyden edistäminen Kemissä on pohjautunut aina laajaan kumppanuuteen ja yhteistyöverkostoon. Teemme yhteistyötä Lapin TE-toimiston, eri palveluntuottajien, Meriva, SRN ja muiden järjestöjen ja oppilaitosten kanssa. Myös muiden kuntien ja erilaisten työllisyyshankkeiden välinen yhteistyö on meillä tiivistä. Viime vuosina olemme panostaneet yhä enemmän yritysyhteistyöhön ja työnhakijoiden osaamisen kehittämiseen, jotta työnantajat löytävät osaavaa työvoimaa. Työllisyyspalveluiden tavoitteena on työllistymismahdollisuuksien löytäminen jokaiselle kemiläiselle työnhakijalle. Samalla haluamme palvella kemiläisiä ja alueen työnantajia. Työttömyyden pitkittyminen ja sen vaikutusten vähentäminen on yksi tärkeä tehtävämme. Alueen elinvoiman edistäminen, osaavan työvoiman saatavuus on tärkeitä tavoitteita, mutta joskus tarvitaan työhön kuntoutumista, työ- ja toimintakyvyn selvittelyä ja näiden palvelujen järjestämistä. Kemissä työllisyyden hoitoa on ajateltu työkykytalona, jossa pohjana, kivijalkana on työ- ja toimintakyky. Sen päälle tulee osaaminen, ihmisten ja työnantajien, meidän kaikkien motivaatio ja asenteet ja päällimmäisenä työ, työolot, työmahdollisuudet ja työjohtaminen. Tämä malli on professori Ilmarisen työkykytalomalli, jota me ollaan täällä toteutettu jo usean vuoden ajan. Niin yksilötasoilla kuin sitten tämän palvelujen kehittämisen tasolla. Tavoitteena on kuitenkin, että jokainen löytää oman ratkaisunsa omaan tilanteeseensa. Oli kyse sitten työnhakijasta, nuoresta tai vähän vanhemmasta, taikka työnantajasta. Tehtävä ei ole helppo ja sen takia on todella tärkeää, että me tehdään tätä työtä yhdessä. Ja varsinkin nyt, kun Kemiä on kohdannut kaksikin isoa rakennemuutosta. Metsäfibren positiivinen investointi ja sitten hiljattain tullut Stora Enson lopettamisilmoitus. Meillä haasteita kyllä riittää tulevinakin vuosina, mutta näihin pyritään vastaamaan tällä laajalla yhteistyöllä, jota nyt sitten tämä Pointti-yhteispalvelu mahdollistaa entistä paremmin. Pointti toimii tämmöisenä yhteisenä alustana ja toimintamallina kaikille alueen toimijoille, jotka haluaa olla tässä työssä meidän mukana. Itse olen erityisen ylpeä ja iloinen siitä, että meillä on jo vuosia tehty tällaista laajaa yhteistyötä on pystytty järjestämään kuntalaisille matalan kynnyksen palvelupisteitä. Meillä toimii nuorten ohjaamo, meillä toimii Toivola Luotola settlementin järjestämänä maahanmuuttajien ohjaamo hankkeena. Ja nyt me avaamme syksyllä viimeistään sitten fyysisenä toimitilana yhteispalvelupointin, josta asiakkaat, niin työnhakijat kuin työnantajat löytävät tarvitsemansa palvelut mahdollisimman helposti ja joustavasti, kuten meidän organisaatiomuutoksen tavoitteenakin kaupungissa on, että on tämmöinen sujuva arki kuntalaisilla.
Eli tervetuloa tähän tilaisuuteen ja tervetuloa Pointtiin. Kiitos. Työtä Kemissä, jotta sinä löydät ratkaisun. Jos tämänkin kokonaisuuden osalta, mitä nyt tässä ollaan toteuttamassa, niin hiukan tätä taustaa. Eli meillähän Kemissä ja tässä Merilapin alueella on tämä rakennetyöttömyys ollut pitkään aika merkittävänä haasteena. Ja mikä tahansa haaste, niin me tähän haasteeseen pyritään löytämään myöskin sitten konkreettisia ratkaisuja, jolla nämä ongelmat saadaan selätettyä tai ainakin olennaisesti lievennettyä. Ja yksi tämänkin hankkeen lähtökohta on se, että tätä rakennetyöttömyyden syntymekanismia pyrittäisiin vähän ehkäisemään sekä myöskin ennakoimaan, jotta niiden haltuunotto olisi hiukan vahvempaa. Tämä oikeastaan kokonaisuutena liittyy aika moneen asiaan. Tämä liittyy kaupungin omaan strategiaan tästä sujuvan arjen osalta. Tämä liittyy myöskin meidän oman strategian työllisyysasteen nostosta sekä myöskin sitten siihen, että miten me pyritään tukemaan eri näitä palveluja käyttäjiä sekä myöskin tästä palvelusta hyötyviä toimijoita siten, että tämä meidän kokonaisuus olisi meidän Merilapin ja Kemin alueella olisi mahdollisimman hyvin otettu haltuun. Ja tässä on erityisesti rakennustyöttömien osalta, jos tämmöistä termiä voidaan käyttää, niin on selkeästi tarve ja pyrkimys siihen, että rakennetaan tämmöinen vähän kokonaisvaltaisempi ja yhtenäisempi asiakasprosessi yhteistyössä TE-toimiston ja kunnan kesken. Koska meitä toimijoita on tässä monta, mutta objekteja ja subjekteja, jos tarkastellaan, niin kohde on kuitenkin aina se sama. Ja tällä tavalla me pyritään luomaan siihen se mahdollisimman laaja viitekehys siihen ympärille, jotta se asiakas hyötyisi tästä kokonaisuudesta mahdollisimman hyvin. Tämä ei liity myöskään pelkästään meidän kaupunkistrategiaan, vaan tämä liittyy myöskin nykyiseen hallitusohjelmaan, jossa on lähtökohtaisesti työntekijöiden yksilöllisempi palvelu niin sanotusti keskiössä. Eli henkilökohtaiset tapaamiset ja oma työntekijä, joka pystyy ohjaamaan ja tukemaan näissä eri prosesseissa ja myöskin tuomaan ne taustat aika hyvin, mitä eri vaihtoehtoja, mitä eri näkökulmia kullekin yksilölle, joka tässä tapauksessa on työttömyyden kohteena, niin pystyttäisiin saamaan siihen uudenlaisia ratkaisuja. Pidemmällä aikajänteellä, niin kuin nyt on ollut jo keskustelussa, että mikä on kuntien rooli työllisyyden hoidossa, kuka hoitaa sitä työllisyyttä jatkossa, tämä prosessi ja rakenne on keskustelussa. Ja tämä on yksi valmisteluvaihe siihen, että päästäisiin sellaiseen tilanteeseen, jossa erittäin tiivisti sekä valtion toimijat että kuntien toimijat tekisivät tiivistä yhteistyötä. On se sitten se hallinto tulevaisuudessa mikä tahansa. Suunnitelmiahan on hallinnon suhteen monenlaisia, mutta se perustarve siellä arjessa ei kuitenkaan muutu miksikään. Ja toimijoiden mahdollisuudet niin valtion kuin kaupunkien osalta tai kuntien osalta, niin näiden resurssien yhdistäminen ja yhteensovittaminen tässä tapauksessa asiakkaan hyödyksi, niin on luonnollisesti pyrkimys, johon meidän kaikkien tulee tehdä töitä. Ja tämä hanke, mikä tässä on ollut lähtökohtaisesti, niin tämä hankerahoitus tämän yhteispalvelupisteen Pointin osalta, niin tässähän on luotu yhteinen alusta tarkastella tätä asiaa vähän kokonaisuutena ja myöskin etäpalveluiden tarjoamisen osalta, mutta myöskin on ihan konkreettisesti tavoite säilyttää se entinen fyysinen, kohtaava, henkilökohtainen tila toimia ja se tarvitsee kuitenkin jonkun asteisen toimipaikan, missä pystytään näissä tilanteissa etenemään. Mutta se, että kun meillä on yhteinen alusta tai yhteinen toimipaikka, se tarvitsee yhteiset toimintamallit ja niiden kehittämisen ja kaikki nämä eri intressit, mitä meillä toimijoilla on ja asiakkailla on, niin niiden yhteensovittamista. Asiakkainahan tässä on ensisijaisesti kemiläiset työttömät. Kemissä on tämä rakennetyöttömyysongelma, niin me voidaan siitä näkökulmasta tarkastella myös, mutta myös työttömyysuha-alaiset henkilöt. Ja kun asiakkaalle nämä tarpeenmukaiset palvelut kootaan yhteen, niin päästään
siihen tilanteeseen, mitä mä oikeastaan lähestyn, että asiakkaille ei syntyisi tätä luukuttamisen ongelmaa, eli mene sinne ja kysy sieltä tai mene tuonne ja siellä joku sanoo, vaan se, että yhdessä paikassa päästäisiin ottamaan tämä tilanne kokonaisuutena haltuun. Ja me ollaan oikeastaan niin synkässä kuin positiivisessakin mielessä, niin ollaan oikeassa hetkessä tämänkin asian osalta toteuttamassa, koska ihan nyt juuri viime kuukausina on tullut isoja asioita tässä meidän alueella esille, niin Kemissä kuin tässä seutukunnalla. Eli meillä on Metsäfibren investoinnin osalta on iso mahdollisuus hyödyntää tässä tilanteessa tämmöistä yhteistoiminnallista kokonaisuutta, koska investointi tässä lyhyessä aikajänteessä tarvitsee hyvin paljon työntekijöitä ja toimijoita, miten siinä tilanteessa pystytään kokonaisuutena toimimaan. Mutta myös sitten näiden ikävämpien tilanteiden osalta, eli viittaan tässä Stora Enson ilmoitukseen suunnitelmista lakkauttaa Veitsiluodon tehdas, niin tämä toimintamalli tulee työkaluna ja menetelmänä sellaiseen tilanteeseen, jossa tarve on huutava. Eli tässä näkökulmassa on oikea hetki aloittaa tätä tärkeää työtä, miten me päästään tässä tilanteessa eteenpäin. Se toimintamalli, tarkoitus on ohjata aika keskeisesti asioita sieltä asiakkaan palvelutarpeen arvioinnin näkökulmasta, niitä suunnitelmia, hankintakäytäntöjä, mitä meillä toimijoilla tässä tulee olemaan, sekä myöskin sitten asiakkaalle suunnattavia palveluja, miten niitä pystytään ja pyritään jatkossakin viemään eteenpäin. Eli se lisäarvo, mikä tässä saadaan aikaiseksi, niin on näiden resurssien tehokkaampi käyttö. Eli tämähän on ollut meidän koko tämän vuosituhannen yksi keskeisiä teemoja. Ja sitten toisiaan täydentävät työjaot ja niiden asianmukaiset resurssoinnit. Ja tämä on koko pointti tällä yhteispalvelukokonaisuudella. Eli resurssit asiakkaan hyödyksi. Ja tämä työ pitää muistaa, että vaikka nyt meillä on hanke, joka tässä ikään kuin alkaa, tässä on ensimmäisiä askeleita otettu, suunniteltu, nyt lähdetään viemään eteenpäin. Tämä ei ole valmis kuitenkaan huomenna eikä ensi viikolla eikä itse asiassa ensi vuonnakaan, vaan tämä on prosessi, joka tässä alkaa. Ja prosessin osalta pitää aina muistaa se, että se koko ajan vie ja kantaa eteenpäin. Ja kun muistetaan, ketä varten me tätä työtä tehdään, ketkä on ne kaikkein keskeisimmin tämän työn keskiössä, eli ne meidän kuntalaiset, asiakkaat, työttömät, millä nimikkeellä halutaan sanoa, eli sitä heidän arjen toteuttamista, niin tässä konkreettisesti yhtenä pienenä osatekijänä toteutuu se kaupunkistrategian keskeinen lähtökohta, mihin koko meidän toiminta perustuu, on se sujuvan arjen toteuttaminen. Ja tämä on yksi erittäin tärkeä osa sitä. Kiitos. Kiitos Riitta ja Matti. Nyt meillä on vuorossa meidän ensimmäinen musiikkiesitys. Jonna Tervomaan tunnetuksi tekemän kauniin kappaleen Minä toivon tulkitsee meille kemiläinen duo Maha, Matti Virtasalo ja Kari Hautalampi. Heidän jälkeensä oman tervehdyksensä tähän tilaisuuteen tuo Lapin TE-toimiston johtaja Tiina Keränen. Olkaa hyvä. Olen käynyt joessa kylpemässä, oranssissa teltassa lempimässä. Tiedän miten vislataan ja näin elävän Kekkosen. Tarkoitus on elää ja kerran kuolla, henkeen kaikki vetää ja sormet nuolla. Tehdä jotain hyvää, kun voi, oi, sehän menee kiertoon. Kuka riemun löytää, sen pitäkö? Lipun salkoon nyt heti vetäkö? Kumpi voittaa, historia vai tulevaisuus? Uusi ja uljas on aamu. Parvekkeelta katselen, uudesti syntynyt maisema, sinne pian mä astelen.
Kaupungissa käynyt on eksymässä, muodon vuoksi anteeksi pyytämässä. Ihastunut ihmiseen ja nukahtanut viereen. Kuka riemun löytää, sen pitäkö? Lipun salkoon nyt heti vetäkön. Eläköön ei historia, vaan tulevaisuus. Uusi ja uljas on aamu, kun parvekkeelta katselen. Uudesti syntynyt maisema, sinne pian mä astelen. Minä toivon rumpujen värinää, ikinä älkäistä elämää. Korkeina palavan, toivon taivaan täydeltä satavan, koko pitkä sinfonia. Tekemissä, jotta sinä löydät ratkaisun. Olen Tiina Keränen Lapin TE-toimistosta. Hyvää alkukesää teille kaikille. Lapin TE-toimisto on tehnyt pitkäjänteistä yhteistyötä Kemin kaupungin kanssa työllisyyden parantamiseksi ja työllisyyspalveluiden kehittämiseksi jo vuosia. Viime vuoden ajan tämä yhteistyö on koskenut erityisesti uudenlaisen yhteistoimintamallin rakentamista, jossa katalysaattorina on toiminut Kemin kaupungin ESR-rahoitteinen Työtä Kemissä-hanke. Nyt tämä yhteistyö kulminoituu Kemin kaupungin palvelupistepointin toiminnan käynnistymiseen. Pointti on paikka, jossa toteutuu moniammatillisuus asiakkaiden hyväksi. Kun pointin toiminta käynnistyy, myös TE-toimiston asiantuntijat ovat säännöllisesti viikoittain tavoitettavissa pointin kautta. Meille on tärkeää, että kaikessa työssämme lähtökohtana on asiakkaan palvelutarve. Työnhakija-asiakkaalla se voi liittyä työnsaantiin, yritystoiminnan aloittamiseen, oman osaamisen vahvistamiseen, alanvaihdokseen tai tarvittavaan tukeen valintojen perustaksi. Kyse voi olla myös terveyteen ja arjen hallintaan liittyvistä haasteista. On tärkeää, että asiakkaille tarjotut palvelut vastaavat asiakkaan ensisijaisia tarpeita. Toiminta on asiakaskeskeistä ja tuottaa asiakkaalle tavoiteltuja asioita. Ei kaupunki eikä TE-toimisto yksin voi antaa aina tarjota työnhakijalle tarvittavaa palvelua. TE-toimiston ja kaupungin palvelujen lisäksi tarvitaan vielä laajempaa moniammatillista yhteistyötä, jossa mukana ovat myös oppilaitokset, palvelutuottajat ja kolmas sektori. Tarvitaan myös yrityksiä ja työnantajia mukaan. Pointti tarjoaa tälle yhteistyölle yhteisen kiinteän ja avoimen alustan. Yhteistyöskentelyllä me toimijat voimme paremmin hyödyntää toistemme osaamista ja ammattitaitoa, ja samalla kehitämme myös omaa monialaista osaamistamme kaikessa tekemisessä. Mitä pointti tarjoaa työnhakijoille? Pointti tarjoaa tietoa, neuvoa, yksilöllistä ohjausta ja palvelua. Pointissa myös työnantajat ja työnhakijat kohtaavat.
Pointin kautta kaupungin ja TE-palveluiden ja muiden kumppaneiden palvelut tulevat näkyvämmiksi ja auttavat työnhakijaa yhdessä asiantuntijan kanssa luomaan omaa polkuaan työmarkkinoille. On myös paljon hyötyä siitä, että palvelut ovat järjestäjästä riippumatta tarjolla samasta paikasta käsiin. Vältämme turhaa päällekkäistä tekemistä, voimme yhdessä arvioida asiakkaalle ajankohtaisimmat palvelut, hoitamme asiakkaan aikaa, kun ratkaisut syntyvät nopeammin ilman turhia viiveitä. Pointti on käynnistymässä ajankohtana, jossa Kemi toimintaympäristönä kohtaa suuret haasteet ja mahdollisuudet. Pointti toimii näiden haasteiden ja mahdollisuuksien ytimessä. Vaikka me toimijat olemme yhteistoiminnassa vielä alkutaipaleilla, niin yhdessä tekemällä opimme lisää. Sitoutuminen uuteen toimintamalliin on vahvaa. Lapin TE-toimisto on sitoutunut toteuttamaan ja edelleen kehittämään toimivaa ja tuloksellista asiakastyötä yhdessä Kemin kaupungin, oppilaitosten ja muiden verkostokumppaneiden kanssa sekä asiakkaiden kanssa. Kemin ja kemiläisten parhaaksi. Pointti. Kiitos Tiina ja Mahanpojat. Tähän saakka meillä on ollut jo tosi mielenkiintoisia puheenvuoroja ja hyvä, mitä? Pysykää nyt kanavalla, meillä on tässä kohta niin kuin lähtö tuonne. Meillä on vähän kiire jo, että palataan. No, tule nyt. Aika. Okei, no niin, heippa. Kohta nähdään. Olen Maija Saarenpää ja Työtekemissä-hankkeen projektipäällikkö. Työtekemissä-hanke on Euroopan sosiaalirahaston rahoittama 3-vuotinen hanke, jonka aikana me täällä Kemin kaupungilla rakennetaan tämmöistä työllisyyden yhteispalvelumallia Kemin kaupungin työllisyyspalvelujen ja Lapin TE-toimiston kanssa. Mutta meillä on tässä mukana laaja ja monialainen toimijaverkosto. Pointti on paikka, missä asiat tapahtuu. Täällä on muun muassa TE-toimiston, Kemin kaupungin työllisyyspalvelut, eri oppilaitokset sekä työhön, kuntoutuksen ja valmennuksen palvelut, kaikki saman katon alla. Ja suunta on työelämään joskus pitemmän, joskus lyhyemmän reitin kautta. Mutta mikä tärkeintä, sitä reittiä ei tarvi lähteä etsimään yksin. Me ollaan täällä sinua varten, joten tervetuloa pointtiin. Ja täältä löytyy Pointin toimijoita. Moikataanpa niitä. Hei. Hei, olen Riitta Hakala, toimin Kemin kaupungilla työllisyysjohtajana. Kemissä on toiminut työllisyyspalvelut yksikkö vuodesta 2015 alkaen. Palvelemme kemiläisiä nuoria ja pidempään työttömänä olleita työnhakijoita ja työnantajia.
Kemissä on nuorille ohjaamo Kemi ja nyt sitten ollaan käynnistetty yhteispalvelupointti yhdessä Lapin TE-toimiston ja muiden sidosryhmien kanssa. Pointista työnantajat ja työnhakijat saavat yhden oven kautta ja yhdestä pisteestä tarvitsemansa palvelut. Tervetuloa pointtiin. Tervehdys kaikille. Viinikan Maria olen minä. Ja mulla on oikeastaan kaksi roolia. Eli mä toimin tuolla nuorten puolella ohjaamokoordinaattorina, eli näitä alle 30-vuotiaiden palveluita koordinoin. Mutta sitten täällä aikuisten puolella tässä palvelupistepointissa niin toimin palveluohjaajana. Eli minun asiakkaana on täällä pitkään työttömänä olleita yli 30-vuotiaita kemiläisiä ja heitä sitten tapaan ja tutan ja autan sitten niin kuin työllistymispolulla eteenpäin yhdessä muiden kanssa. Eli TE-toimistohan on meidän tärkein yhteistyökumppani tässä työssä ja tietenkin toki moni muukin toimija. Mä oon työttömien terveydenhoitaja Tuija Teikari. Ja pointin asiakkaille kuuluu myös nämä terveyspalvelut. Nämä on maksuttomat ja tätä kautta pääsee kohtuullisen sujuvasti noihin muihin Kemin kaupungin terveyspalveluihin. Lääkärin vastaanotolle ja diabeteshoitajalle ja hammashoitoon ja sillä tavalla voi vähän kartoittaa sitä omaa terveydentilaa. Tervehdys! Täällä Marjut Taurianen Lapin TE-palveluista. Toimin palvelupäällikkönä meillä koulutus- ja osaamispalveluissa ja olemme mukana Pointissa rakentamassa yhteispalvelua. Tuomme sinne TE-palveluiden asiantuntijuuden, jolla me voimme räätälöidä meidän asiakkaille, kemiläisille, työnantajille ja työhakijoille mahdollisimman ketteriä ja sujuvia palveluita yhdessä Kemin työllisyysyksikön kanssa. Hei, mä oon Salamelan Janne. Toimin vastuuopettajana Lappia Koulutus Oy:n avoin ammattiopistokoulutuksessa. Mä tuon tähän meidän pointtitiimiin osaamista ammatillisen koulutuksen tuntemukseen liittyen ja urasuunnitteluun. Ja mulla on vahva työelämäverkosto myös täällä Meri-Lapin alueella. Mä otan aina opiskelijat ja asiakkaat kokonaisvaltaisesti huomioon ja juuri sellaisenaan kuin he ovat. Hei, oon Jaana Karjalainen. Ja mä oon Tiina Mattila Lappiasta. Me ollaan molemmat opinto-ohjaajia. Mitä sinä aiot tehdä seuraavaksi? Luota itseesi ja mahdollisuuksiin. Sinä varmasti opit, osaat ja löydät ratkaisuja. Mikäli sua alkaa kiinnostaa vähänkään kouluttautuminen, ole yhteydessä pointtiin. Mekin ollaan siellä. Saat tietoa eri koulutuksista ja eri koulutusorganisaatioista. Lappialla esimerkiksi voit opiskella tutkinnon osia, korttikoulutuksia, erilaisia lisä- ja täydennyskoulutuksia ja vaikka avoimen puolella avoimesti. Ja sinun ei tosiaankaan tarvitse heti valita jotain, vaan lähdetään liikkeelle osaamisen ja vahvuuksien tunnistamisella ja rakennetaan sinulle sopiva koulutus ja työpolku, jonka tavoitteena on luonnollisesti työllistyminen. Pointista löydät meidät. Tai ole yhteydessä puhelimitse tai sähköpostitse. Hei, minä olen Hedelmä Nouti ja työskentelen Meriva työhönvalmennussäätiössä. Meriva nimenä on lanseerattu vuonna 2016, mutta työhönvalmennustoimintaa olemme harjoittaneet jo vuodesta 1999, eli viime vuosituhannelta. Aina hyvin tiiviissä yhteistyössä ollaan toimittu Kemin kaupungin kanssa, sillä meidän työn tavoitteena on yhdessä asiakkaiden kanssa kartoittaa polkuja, koulutus- tai työmarkkinoille tai muuhun asiakkaan omia tavoitteita vastaavaan palveluun tai toimintaan. Tätä ei kuitenkaan voi tehdä kukaan yksin. Siksi teemme myös tiivistä yhteistyötä yhteispalvelupistepointin kanssa. Asiakas edellä. Kiitos. Thank you.
Meillä on Limingojen Katja ja meillä on Pasi Alakiutun kanssa yhdessä tuo erävalakia Savotta sekä pitopalvelu Katjanne että kesäisin tämä satamavalakia. Kyllä on, varsinkin kesäravintolaa kohennin on rekrytoitu ja se on todella haastavaa tänä aikana. Sitä helppoutta ja yksinkertaisuutta, että siinä on muutkin mukana siinä, yrittäjällä menee aikaa moneen muuhunkin asiaan. Silloin kun saadaan kiperin kysymyksiin vastauksia. Varsinkin nuorille, niin ei muuta kuin rohkeasti kokeile ammatteja ja töihin. Olen Jaakko Alamummo ja edustan 200 jäsenistä Kemin seudun kuuloa. Työtehtäviä on monenlaisia. On silleen, että markkinointiin ja tietotekniikkaan, se on erittäin kysyttyä, ja virkistäytymiseen ja niin poispäin. Nämä on niitä yksi ja tärkeimpiä tehtäviä. Lähinnä silleen, että emme tarvitse mitään byrokratian koukeroita. Ja sitten se lähtökohtana työllistämiseen, että talous ei saa muodostua esteeksi. Kyllä se silloin nähdään, kun määräaikainen työsuhde päättyy. Niin siinä vaiheessa huomaa monesti sen todella haikeuden ja tietää, että olemme onnistuneet työkuvassa ja yhteistyössä. Yhteistyö Pointin kanssa, työllisyyspalvelun kanssa on tähän asti sujunut todella upeasti. Ja tämä kyllä kannustaa järjestönä ja mainiten nyt edustajana. Jatkoon. Mut kun mahdollisuus ja tieto siitä, mitä tahdon voin saavuttaa. Koval duunilla asiat vaan onnistuu. Kokeillaan ja sit taas noustaan, jos kadutaan. Hanskat ei tipata, periksi ei anneta. Ne sano, et pysty, et voi, ei kannata. Mun korvissa se kaikki kuulostaa haasteelt. Saan lukut, kun tulosta taas sen. Jaksan, jatkan, vaikka väkisin. Se olisi helppoa, kaikki tekis niin. Mun on voima, jota ei voi vaimentaa. Puski täysin aina vaan, mun ei täydy vaan mä saan. Katse eteen ja suupielet ylöspäin. Teen vastoin käymisistä voimaa. Oh, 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 oh. Katse eteen ja suupielet ylöspäin.
sen kyllä periksi en tuu antamaan. Murret ihminen ei takas eilistä tuu. Ja huominenkin tulee vaan, jos selvitään tänään. Mun päinvastukseni katto veilistä mua. Se haastaa ja aina pyrkii mun pään kääntämään. Hakenut näkemystä mun meinikini taas. Mun aika viipeistä slummein Keniaan. Kaiken sen jälkeen on yksi rempi ja asenne ratkaisee. On nähnyt omiin silmin senkin. Aito ilo vaikkei ympärillä muut kuin pahaa. Ja toiset niin köyhät niillä muut kuin rahaa. Aloitan itsestäni korjaa mun mieleen. Nostaa mun katseen ja mun suupielet. Katse eteen ja suupielet ylöspäin. Teen vastoin käymisistä voimaa. Katse eteen ja suupielet ylöspäin. Kestän kyllä periksen tuu antamaan. Suupielet ylöspäin. Teen vastoin käymisistä voimaa. Katse eteen ja suupielet ylöspäin. Kestän kyllä periksen tuu antamaan. Kestän kyllä periksen tuu antamaan. Just kerettiin, kun pojat täällä esiintyi. Kiitos mahan pojat. Elikkä edellä nähty elokuva nähdään sitten Pointti Kemi Facebook-sivuilla. Ja nyt palaamme jälleen asiaan. Seuraavaksi meille esiintyy oppilaitosten edustajana Työtä Kemissä -hankkeen ohjausryhmän puheenjohtaja Virpi Lilja, joka tuo tervehdyksen Lappiasta. Ole hyvä, Virpi. Kemin kaupunki on kehittänyt työllisyyden hoidon palveluja kauan eri hankkeissa. Nyt meneillään on tosiaankin Työtä Kemissä -hanke, joka tiivistää kehitettyjen Kemin kaupungin työllisyydenhoitopalveluja ja TE-hallinnon yhteistyötä. Kemin kaupunki on tehnyt pitkäjänteistä ja laadukasta työtä työllisyydenhoidon palveluissa, joka on näkynyt kaupungin tuloksissa ja asiakaskokemuksissa. Toimintaympäristö on kovassa muutoksessa ja sujuvalle, tehokkaille, asiakaslähtöisille palveluille on nyt Kemin sekä positiivisen että negatiivisen rakennemuutoksen tilanteessa kysyntää. Ehkä Pointti kehittyy tähän suuntaan jatkossa. Hanke etsii tapoja hoitaa kaupungin työllisyyttä ja asiakaslähtöisesti ja tehokkaasti ja eri toimijoiden yhteistyönä. Tavoitteena on hankkeessa rakentaa nykyistä selkeästi kokonaisvaltaisempi ja yhtenäisempi asiakasprosessi ja sen hoito ja erityisesti rakennetyöttömiä asiakkaiden osalta. Pointti on TE-hallinnon ja Kemin kaupungin monialainen yhteispalvelu. Palvelu kokoaa yhteen nykyiset monialaiset palvelurakenteet. Yhteispalvelu Pointtiin kytketään tiiviisti työelämän, välityömarkkinoiden, palvelutuottajien, oppilaitosten, Kelaan ja muiden tärkeiden sidosryhmien palvelut asiakkaan parhaaksi. Pointissa moniammatilliset asiantuntijat toimivat yhteistyössä asiakkaan hyväksi. Asiakas saa yksilöllistä palvelua, neuvontaa ja ohjausta. Palvelua saavat sekä työnantajat että työntekijät tai työtä hakevat.
tulevaisuuden kehitysaskeleina voisi vielä olla eri kohderyhmien palveluiden ja erilaisten palveluiden tarkastelu. Siitä voisi syntyä helppo matalan kynnyksen palvelu kaikille asiakkaille. Opiskelija voi täydentää ammattitaitoaan, päivittää vanhaa koulutusta tai vaihtaa alaa. Sujuva asiakasohjaus mahdollistaa yksilöllisesti osuvamman ohjautumisen hänelle oikeisiin opintoihin ja hänen tilanteensa ja tarpeensa on hyvin tunnistettuja. Myös yritysten henkilöstön osaamisen kehittäminen on oleellista yritysten hyvinvoinnin ja kehittymisen takaamiseksi. Pointin kautta myös työnantajat voivat löytää keinoja osaamisen kehittämiseen yhteistyössä Lappian kanssa. Lappialla on useita erilaisia tapoja tukea ja ohjata opiskelijoita. Lappian henkilöstö osallistuu Pointin toimintaan muun muassa siten, että lappialaisia on esittelemässä koulutuksia ja osaamisen kehittämisen mahdollisuuksia myös siellä paikan päällä. Kiitos Virpi. Lisäksi haluamme kiittää kaikkia mukana olleita esiintyjiä ja puhujia ja eritoten teitä katsojia. Kiitos. Jatkossa voit seurata Pointin toimintaa meidän Facebook-sivulla ja lisätietoa löydät myös Kemin kaupungin ja TE-toimiston nettisivuilta. Nyt meillä on sokerina pohjalla Kemin kaupungin teatterin näyttelijä Tatja Hirvenmäki, joka tulkitsee meille upeasti Maailma on kaunis -kappaleen. Kiitos ja hei hei. Kiitos. Stop.